Elikkä, tervepä terve. Minä olen siis Codersin Miikka, ja tällä kertaa mukanani juttelemassa on vaativa Vili. Moi. Ja oikeastaan ihan siisti Oona. No okei, moi. Ja tällä kertaa meidän aiheenamme on puhua, että mitenkä just sun nettisivuista saadaan merkittävästi nopeammat, ehkä vähän myös samalla ihanammat ja paremmat, koska miksipä me ei siihen karattas, mutta kai me yritetään pitää vähän kärkenä sitä nopeutta. Ja mä en oikeastaan osaa edes aihetta hirveästi alustaa, muuten kuin että yksi osa, mikä on niin kuin hirmu vaikuttava, ja mä niin kuin heitän sen tähän nyt vaan ilmoille sen kautta, että vähän niin kuin mistä aihe lähti tyyppisesti, että nimenomaan yksi esimerkki, palataan myöhemmin syvemmin, on hosting, eli se ylläpito, missä ne sivustot sijaitsee. Niin me esimerkiksi, kun omalta osaltamme aina halutaan tarjota myös mahdollisuus siihen hostingiin, ihan niillä saatesanoilla asiakkaat ovat varmaan tämän kuullutkin meiltä, että se on aina helpompi, että on sitten nettisivuihin liittyen, vaan se yksi ikkuna, missä tarvii tiili heittää, jos niiden kanssa jotain ongelmaa. Ja sitten, kun otetaankin, että no ei oteta teiltä hostingia, otetaan muualta, ja sitten ihmetellään, kun se hostingin kanssa on koko ajan ongelmia, ja sitten silti kuitenkin meille tulee ne niin kuin kommentit siitä hostingista. Ja ihmetellään siis sitä, että miksi me ei tehdä asialle mitään. Niin, ja just niin kuin tämä, että as per my last email, tyyppisesti, että nimenomaan se, että vähän niin kuin se on se pointti, että me ei voida ottaa vastuuta jostain, mitä me ei tarjota. Että se on sama juttu, että te käytte ostamassa Sokokselta jonkun ihanan mekoon, ja sitten menette K-kauppaan räyhäämään, että antakaa rahat takaisin. Se on kirjaimellisesti sama tilanne. Ei niin kuin, ja kun te kuulette sen näin, niin mä toivon, että no joo, mä veikkaan itse asiassa meidän kuulijoista valtaosa ymmärtää sen, että ei ihmiset voi oikein vaikuttaa, jos ihmiset eivät tyytyväisiä johonkin asiaan, mihin se taho, jolle valitatte, ei vaikuta mitenkään. Mutta sen kautta, että nyt kun on alustettu taas hienosti aihetta, niin ensimmäisiä ajatuksia, tunteita, unelmia liittyen nettisivujen nopeuttamiseen. Lähdet siihen heti heittämään siltä jotain, vai oliko sulla mitään initial-ajatuksia? Mennään sitä kautta, just tämä. Onko teidän mielestä tärkeää, että nettisivut ovat nopeat? Kyllä. Se on erittäin turhauttavaa, jos ne on hitaat. Ja sitä varsinkin, jos sellaisilla, en tiedä minkä sivun nyt osaisi tähän heittää silleen, mutta jollain sivulla, millä käy suht usein, niin sitten se ei yhtenä päivänä toimikaan, tai se lataa miljoona vuotta, niin meinaa hermot mennä ihan niin kuin heti. Niin joo, kyllä. Joo, kyllä se on tärkeää, ja niin kuin, en tiedä, onko miten paljon podcastia sen räntänyt, mutta minä huomaan ränttääväni aika paljon niin kuin IRL, niin tuosta Facebookista nykyään. Minä en siis itse käytä Facebookia kännykällä niin kuin sovelluksena ollenkaan, ja käytän lähinnä niin kuin siis perinteisesti tietokoneelta käsin ja näin. Ja siis minun mielestä ihan käsittämätöntä, että niin iso firma on onnistunut ryssimään sen homman niin, että se on niin kuin välillä ihan täysin niin kuin sitä ei voi käyttää Facebookia, koska siinä on niin paljon kummallisia niin kuin lataamiseen ja tämmöisiin liittyviä niin kuin ongelmia. Ja se, että niin kuin niistä pääsee yli ja ympäri, joo kyllä, kun niin kuin tekee nettisivuja työkseen, niin vähän osaa niin kuin saistella sitä vammaisuutta vastaan. Mutta kun ei se, niin kuin, ei se pitäisi periaatteessa varmaan olla miun vastuulla, käyttäjän niin kuin vastuulla se, että niin kuin pääsee niistä erroreista, niin kuin latausvirheistä ja näistä eroon. Mm. Mä haluaisin vaan niin kuin kommentoida ilman, että samalla kun me kirjoitan, niin se hyppää jonnekin JavaScriptin takia jonnekin ihan helvettiin asti se kohta, missä me on kirjoittamassa. Tai sitten, että tulee joku latausvirhe ja viestit ei lähe ja kuvat ei lataudu ja kaikkea tästä kivaa pientä tollasta. Ja nuo on niitä turhauttavia, etenkin kun niinku, toki siinä on niinku se kerralla ruudulla olevassa datassa on iso ero, mutta konepelli alla olevassa datassa käsittääkseni oikeastaan ei. Niin just jos vertaa johonkin Googleen, mä veikkaan, että Googlea käyttää vielä useampi ihminen kuin Facebookia, ja mulla ei ole ikinä ollut tilannetta, että Google ei niinku toimisi. Joka niinku kertoo siitä, että jos teillä on niinku $1 billion company,
niin teillä pitäisi ihan täysin olla resurssit niin kuin siihen, että sitten palvelu niin kuin ei vaan räjähtelisi. Mm. Niin kuin ainakin koodarin näkökulmasta etenkin se on, ja niin kuin periaatteessa mennään tällä, että ei nyt ihan full stackinä, mutta tämmöisenä niin kuin overload stackinä, niin just se, että kun ymmärtää kuitenkin niistä palvelimistakin jotain ja näin, niin just tietää se, että ei mun ole Googlessakaan, Googlehan oikein lespaa sillä, että siellä aina on, että näin monta tulosta ja haku kesti 0,00000000 jotain sekuntia. Mm. Niin aina just silleen, että niin, eikö se olisi niin kuin kiva, että tämmöiseen asiankin panostaisi joku firma, että jos te haluatte ilmaisiksi mainata kaikkien käyttäjien ne dataat, niin tehkää sitä käyttökokemuksesta sitten semmoinen, että voisin tehdä niin kuin oman podcastin siitä, että minkä takia Facebookin käyttäminen on vatun vaikeaa. Mutta se nettisivujen nopeutus. Nyt ehkä tällä kertaa ei lähdetä näin alussa vielä ihan liikkaa raitteille. Tähän Antti laita kivaa aikaleima tähän kohtaan, että ne palasi aiheeseen tässä. Lisätään sinne jakson alle. Mutta siihen nettisivujen nopeuttamiseen, just sinun nettisivujen nopeuttamiseen. Tuleeko suoraan muita kuin tämä, kun minä nyt tietysti julmasti vaan vein sen hostingin, koska se oli se, missä aihe niin kuin tuli, mutta niin kuin semmoisia yksittäisiä asioita, joko niin kuin elävästä elämästä tarinan muodossa tai sitten vaan listalta sanan muodossa. Vähemmän lisäosia. Onko Oonalla tähän ajatuksia? No niin, no tietysti niin lisäosista voisi sanoa just varmaan sen verran, just, että mihinkä ne ylipäätään liittyy ja näin. Kun on sellainen hieno alusta kuin WordPress. WordPress on ihan silleen jees. Ainakin omasta mielestä, että ei se nyt silleen niin kuin huonokkaan ole. Se on ihan jees. Ihan jees kautta 5. Mutta siis siinä ongelma tulee niin kuin just nettisivujen kohdalla siinä vaiheessa, kun niin kuin löydetään se hieno teema valmiina jostakin. Ja kun se teema on, sen on tehnyt joku joskus, joku on kopsannut sen, laittanut siihen lisäosia, ja sitten joku kolmas on vielä kopsannut sen ja laittanut vähän lisäosia, niin se on aikamoinen kerroskakku, ja se on vähän huonompi homma siinä mielessä, että kun se nettisivu pysyy kasassa niiden lisäosien avulla, eikä siis niin kuin varsinaisen koodaustyön avulla, jos näin voi sanoa, niin se, vaikka niin kuin just olisi, se hostingi olisi ostettu meiltä ja se olisi tosi hyvässä jamassa ja näin, niin se silti se nettisivu ei välttämättä niin kuin lataudu edes 5 sekuntiin sen takia, koska siellä on vaan niin paljon yleensä just vaikka jotain javascriptia tai tämmöistä tai ulkoista sisältöä tai jotakin, mitä se haluaa vaan joka sivun latauksella ladata, että se pysyy pystyssä. Ja just tuo osa nimenomaan, eli että jos periaatteessa niin kuin avaa sitä tavalla, että niin kuin se sana kuvaa sen hyvin, että se on lisäosa. Se on osa jonkun jutun lisäksi, se ei ole osa sitä juttua, jonka takia niin kuin just se, että miksi mekin niin kuin sitten tehdään pääasiassa meidän jopa nettisivut, mutta myös niin kuin etenkin ohjelmistot niin, että kaikki rakennetaan suoraan sinne ytimeen sen tilauksen mukaisesti. Että just se, että kun on se WordPressi, ja sitten siihen päälle nimenomaan niin kuin laitetaan lisäosaa, ja niin kuin se lisäosa juttelee sitten niin kuin se WordPressin kanssa. Ja sitten jos sinne tulee joku lisäosan jatke, ja niin kuin tämä on kaikki vielä ihan normaalia, ihan ok, että sitten se niin kuin on vaan, että se lisäosan jatke niin kuin juttelee ensin sen lisäosan kanssa, ja sitten se juttelee sen WordPressin kanssa. Mutta sitten kun tulee just etenkin näitä tilanteita, mitä Oona kuvaa, että nimenomaan että joku on ensin tehnyt semmoisen perusvalmiin teeman, missä on tietyt lisäosat. Sitten joku ottaa ja tekee siitä oman remixin ja on lisännyt siihen toisen lisäosan. Ja sitten kun nimenomaan on tullut vastaan näitä, että mitä meiltäkin on pyydetty, että me halutaan tämä. Ja siinä on jopa niin kuin pienellä backtrackkaamisella löytyy, että siinä on jo 5 kerroksessa tämmöistä niin kuin remixin tekemistä. Ja se hyvin näkee sen siitä, että niin kuin elementeillä on ihan käsittämätön määrä luokkia. Ja ne hyvällä tuurilla niin kuin ensimmäinen sanoo jotakin, toinen sanoo jotakin, kolmas sanoo, että älä tee sitä, mitä eka tekee. Ja neljäs sanoo, älä tee sitä, mitä se toinen tekee. Eli ja yhtenä esimerkkinä niin konkreettisesti, että sivulla vaikka on joku, en tiedä, vaikka joku tuotelista, niin sitten siinä ensin niin kun tulee se ensimmäinen lisäosa, niin kun, että no niin, sivulla dattaan, niin se kahtoo, että no niin, asetan nämä kaikki sille, niitä on 3 vierekkäin. Sitten tulee seuraava remiksi, että ei, näitä on 4 vierekkäin. Ja sitten tulee se seuraava remiksi, joka, että ei, kun näitä on 6 vierekkäin. Ja sitten tulee se, minkä te olette ostanut, se teidän teema, että sitten vasta sen vuoro tulee, että no niin, niitä on 1. Ja kaikki muut pistetään piiloon.
Ja sitten kun sen pitää kuitenkin tehdä kaikki nämä asiat, se ei vaan ole, että jätän nämä ekat askeleet tekemättä ja teen vaan tämä viimeinen, niin kuin sen tässä tapauksessa pitäisi, niin nimenomaan tulee tämä, että se sivuperiaatteessa niin kuin saattaa tehdä jopa niin kuin, periaatteessa niin, juurikin jokaisella lataus kerralla se, niin kuin, ja ei niin kuin jokaisella, että kun menette ekan kerran, vaan joka kerta, kun te klikkaatte jotain siellä sivulla ja vaihdatte toiselle niin kuin sisältösivulle, niin se käy periaatteessa niin kuin life flashes before the website's eyes, ja se niin kuin näkee koko elinkaarensa, ja sitten se niin kuin päätyy siihen lopulliseen hetkeen. Hmm. Ja niin kuin just tämä, että kun sitä on nimenomaan seurannut, että kun mehän, kun tässä jopa alkujaan olla, että kun myö just käytetään WordPressia, ja sitten se taisi olla niitä aikoja, kun Oona oli vielä niin kuin juniori koodari ja sitten tuli semmoinen niin kuin ekoja tehtäviä, että kattelee vähän tämmöistä juttua kuin WordPress, tämä tulee varmaan yleistymään. Ja sitten tuli niin kuin se hajoitus just, että olikohan jopa joku keissi, että meitä oli pyydetty korjaamaan joku WordPress-sivusto ja se lähti debukkaamaan just, että miksi tämä on näin hidas. Ja sitten Oonalle näytettiin DeviToolin salat ja siellä löytyy sitten, niin kuin, eli selaimessa on ihan sisäänrakennettu ominaisuus, missä pystyy vaikka katsomaan, että miten kauan tiettyjen osien lataaminen kestää, että mikä siellä kestää. Niin sehän taisi olla jopa, että siellä oikeasti oli just tätä, että juurikin etenkin tämä, että siellä lisää osat pahimmillaan tappeli keskenään ensin jonkun aikaa, kun sivua ladattiin ja näin. Ja just se, että se siinä niin näkyväksi tuli sitten meille, just, että se ongelma on tavallaan tämä kerrostaminen yleensä. Hmm. Ja siitä ehkä yhtenä, mie melkein uskallan sanoa, että oli tilanne mikä tahansa, okei, itse poikkeus, jos teitä varten on tehty lisää osaa, niin se on poikkeus tälle kaikelle, eli tavallaan, koska en puhua niistä pluginien määrästä, niin just se, että loppuunsa ei yleensä ole tarvetta kuin jollekin niin kuin 4-5 lisäosalle max. Ja se on oikeasti niin max. Ja se on niin kuin siis semmoinen nimenomaan, että jos siellä laittaa vielä yksi päälle, niin se jengatorni joka kaattuu. Eli just nimenomaan tämä, että ja nekin on yleisimmit on, että on jotain sisällön hallintaan liittyvää, millä vaikka että helpommin esimerkiksi, että voitte lisätä sarakkeita ja muuta helposti. Että se on jotain tämmöistä niin kuin sisällönhallinnallista. Shout out to Advanced Custom Fields, koska se nyt ei ole JavaScript-pohjainen, se vaan on sellainen, että me voidaan tehdä että palikoita, mitä te voitte hallita helposti. Joo. No itse asiassa ehkä se voihan nimeltä heittää, koska se on, niin kuin, se on syystäkin todella suosittu. Ne on tehnyt todella hyvin sen, että juurikin nimenomaan se, että se on myös niin kuin nopea ladata, voisiko nyt näin sanoa, niin niinpä nimenomaan, että se on siis niin kuin optimoitu. Mm. Se on ehkä se taikasana. Ja sitten on niin kuin joku välimuistityökalu, tai siis lisäosa, eli just, että niin kuin myö puhutta aina kakhesta, kuuluisikaan, joka sanoo joku cash, mutta en lausu, ylilausu asioita, koska en ole that guy. Eli joku tämmöinen välimuistilisäosa. Ja sitten on monesti joku, mikä sitä sanoo nyt, on hakukoneoptimointilisäosa. Eli se, että sinne sivulle saadaan nyt niinku ne bare necessities, että niinku se hakukone paremmin pystyy tunnistamaan, mitä sillä sivuilla on. Mikä on vähän silleen kummallista, että se ei ole vaan siis niinku ominaisuus. Niin, WordPressissa niin. Se on kieltämättä niinku sitä mien ymmärrä tänäkään päivänä. Mutta, ja sitten tuli mieleen, että oliko edes mitään muita, koska nuo mulla nyt aina tulee päällimmäisenä, niin kun, vaikka mä yritän keksimällä no, sitten. No periaatteessa niin kun vaikka joku Google-kartat lisäosa, että jos halutaan usein lisätä karttoja, että sen pystyy tekemään niin kun helpommin kuin, että teille aina annetta, että kirjoita tuohon kenttään se osoite ja sitten se vaan tekee sen sun puolesta, niin kun myös se ratkaisu tehtäisiin, mutta. Niin ja sitten, tai joku tämmöinen, mitä nämä on siis uutiskirjat tai niinku lomakkeet ne. Mutta niin siis lomaketyökalut. Minusta niinku tavallaan mitenkä tämä voisi tiivistää jotenkin on se, että niinku lisäosat on silloin jees, jos ne on just tollasii niinku, siis että niillä oikeasti on käyttöä, eikä ne ole sellaisia, että niillä rakennetaan se nettisivu, että niin kuin joku JavaScript rakentaa sinulle joka sivulla vaikka jonkun napin. Niin no tuo on periaatteessa yksi just se, että no joo, varmaan WooCommercessa on niin kuin sisään rakennettuna kuitenkin joku tuotteiden hallinta ja niin, näin. On. Niin just tavallaan se ero nimenomaan, että sitten jos niitä, että jos niihin, mitä niillä tuotteilla voi tehdä, pitää ottaa joku lisäosa. Niin se on tavallaan, missä alkaa niinku se vaarallinen slippery slope. Että sit se nimenomaan menee siihen, että siinä on jo WordPressin päällä on WooCommerce, jossa on tuotteiden hallinta, ja sit tuli joku lisäosa, mikä ekana juttelee sit vasta sille tuotteiden hallinnalle ja lähtee siitä niinku trikleemään alaspäin. Tavallaan niinku
että ne lisäosat tavallaan näkyy lähinnä just nimenomaan sinne admin puolelle. Mm. Niin. Niin. Ja ehkä niinku vaan sen takia, että me ei jää liikkaa niinku siihen plugariränttiin, me huolehin sitä, koska niin, me veikkaan, että mulla on siitä niin paljon asioita ainakin itselläkin. Mutta just, että se pointti on, niinku, että niille pitää vähän niinku kaikille olla syy. Koska sillä hetkellä, jos se niinku on, että otetaan vaikka joku, etkö me edes tiedä niitä nimeltä, mutta niinku joku sivun rakentaja lisäosa, millä niinku just on, että työ vaan raahaatte asioita ruudulle ja se muodostaa niistä nettisivun. Niin ne on yleensä, mitkä tekee niitä hitaita nettisivuja. Ja tämä on mun kokemuksella, jos on joku poikkeus, niin please ilmoittakaa, koska mielellään toki myöskin käytettäisiin, jos on joku semmoinen vaihtoehto, että se on vaikka vähän hitaampi ja raskaampi sille käyttäjälle, kun se tekee niin paljon asioita, mutta sitten sille sivustovierailijalle se on silti niin kuin nopea. Että se niin kuin oikeasti tekee sinne, ei JavaScriptillä kikkaille, vaan juuri, että se tekee ihan sinne pohjaan asti ne rakennemuutokset. Että WordPress-koodarit, ottakaa yhteyttä näistä hyvistä lisäosista. Mutta niin kuin, että muuten lähinnä se, että niitä lisäosia, että jos niitä on yli 5, niin se, voi, se on melko varmasti, ei edes tarvitse oikeastaan sanoa niin päin, että onko se niin kuin väärin tai oikein tai hyvä tai huono asia, tai no okei, tämän viimeisimmän voi, se on huono asia, mutta siis se, että jos teillä on niin kuin sivusta, missä vaikka joku yli 5 lisäossaa, niin se on jo yksinään se syy sille, että miksi teidän sivusta on todennäköisesti hidas. Sen voi varmaan niin kuin suoraan, ja ehkä sen kautta niin kuin meillä toki on tehty 5 vinkkiä, niin kuin, tai 5 syytä, miksi kannattaa valita Concrete 5, niin just sen takia, että nämä, mikä mainittiin, nämä minimum viable määrä of plugineita, kun on Concrete 5 jo sisään rakennettu, ja sitten kun ne on kuitenkin semmoiset, mitkä lähes jokainen nettisivutyyppi anyway tarvitsee, niin jos on vaihtoehto, että asennetta joku alusta, ja siihen 5 lisäossaa, tai asennetta joku alusta, ja se on siinä, niin mennään mieluummin sillä. Että just meillä on esimerkiksi Concrete 5 just sen takia, että siinä ei ole mitään semmoista niin kuin tarvetta plugin kikkailuun, vaan se on se yksi möykky, ja ne kaikki on siellä ytimessä, että ei tapahdu sitä, että jotain on Concrete 5 päällä, ja sitten se juttelee Concreteille. Ei tarvitse edes mennä sille tasolle. Se vaan on, että on Concrete, ja siellä on kaikki. Se on niin kuin hyvin selkeä, se on yksi lasipurkki. Niin just se, että niin, jos teillä on WordPress-sivusto ja arveluttaa hitaus, niin se lisäosien määrä. Tällä niin sarjassa me jaksoa mennyt 20 minuuttia ja pääsemme niin kohtaan 2. Joten please, sanokaa teidän listalta joku muu kuin lisäosien määrä. Onhan tuli niin tyhjä katse, että minun on varma, että haluaisin niin paljon vielä sanoa jotain lisää. Tehdään sitä omaa jaksoa joskus. Mä mietin vaan, että onko vidillä siellä jotain kirjattuna, kun me kuitenkin vaan lähdetään siitä asiasta sitten vaan. Me lähdetään puhumaan lisää siitä. Joo. No yksi oli kuvien koot liian isoja. Aha. No joo. Kun Concrete 5 on tämmönen ominaisuus. Mutta no, toki. Elikkä tää on itse asiassa myös, mä en tiedä, onks tää WordPressinkin varmaan jossain määrin sisäänrakennettu. Sekä on niinpä, että se on sisäänrakennettu, mutta sitä ei kaikki teemat käytä oikein. Elikkä just se, että tuo on totta. Eli siis se, että jos kuvilla on, tämä tuli meillä itse asiassa jossain niinku projektissa vastaan, kun me kehitettiin sitä, ja se oli just tämmöinen niinku joku juttu, missä listattiin tuotteita. Tuotekuvat oli painotasoisia, niinku tietenkin, ne oli hyvälaatuisia. Niin sitten tuli just se, että kun ne, ja se painolaatuinen tarkoitti niinku niille, jotka mitoista ymmärtää, että puhuttiin tyyliin sarjassa, että toinen pikseli koko alkaa 8000, että niinku se oli melkein 10 000 tietämillä per kuva niinku se yksi ulottuvuus, eli pikselien määrä on iso. Ja sitten se, että ihmisten selain, eli esimerkiksi Chromeet ja Firefoxit, niin ne ei itsessään niin kuin skaalaa sitä lataamista, vaan ne oikeasti, että vaikka se kuva siinä ruudulla olisi semmoinen ihan pikkuinen, että se mahtuu vaikka teidän sormenpää alle, niin silti se selain, se laskee matikkaa sillä taustalla, ja se piirtää sen joka helvetin pikselin, mikä siinä on. Ja siinä kestää. Niin tulee just tämä, että mikä onkin meillä ollut ennen ongelma, ennen kuin saatiin siihen semmoinen sopiva juttu rakennettua, että siellä on Concrete 5 nyt ihan sisällä, niin just se, että koska meidän mielessä on kuitenkin myös niin päin, että sen kuvien pakkaamisen ei pidä olla sen loppuasiakkaan homma. Se ei pidä olla, että hei, että jos mulla on tämmöinen, no okei, jos se nyt on ihan printtitasoinen kuva, niin sitä ehkä vähän pitää trimmata, mutta just, että lähtökohtaisesti ei ole, että jokainen kuva on, niin kuin, että asiakkaan pitäisi, että no niin, minä haluan nyt artikkelin lisätä, niin ensin otetaan tämä kuva ja sitten pakataan se chipiksi ja sitten minä lähetän sen paketissa Kiinaan ja sitten ne laittaa mulle siitä semmoisen pienemmän version ja niin kuin, että sen pitäisi olla sille, että se voi vaan lisätä.
ja just silleen, niin kuin, että järkevyyden rajoissa, koska sitten taas todella, että joku ihan jättikuva, että elikkä, niin silleenkin, että kuvan koko, se on kyllä vaikea selittää, niin kuin ei tietokone ihmiselle, mutta siis kun minä yritän silti. Elikkä siis se, että kun on, kuvalla on kokoa, niin kuin silleen, että miten monta pikseliä siinä on, elikkä no, onko se niin kuin, miten tarkka se kuva on. Eli just se, että mitenkä lähelle siihen voit zoomata, ja näkyykö ihohuokoset vai ruppeeko näkymään mössöä. Niin jos siellä näet ihohuokos, siis on iso kuva, jos siellä näet mössöä, se on pieni kuva. Niin sitten sen kautta niin kuin se, että se on toinen tapa, ja toinen on ihan puhua se tiedostokoko, eli just se, että monta megatavua, monta kilotavua se on. Ja kun nämä molemmat vaikuttaa siihen nettisivun nopeudessa, ne kilo- ja megatavut on jotain, mitä pitää sen netin yli, jossa taas niin hostingi vaikuttaa etenkin todella paljon, ja maantieteellinen sijainti palvelimen ja sen käyttäjän välillä. Että mitenkä niin kuin se on kunnossa, ja sitten myös se, että sitten se käyttäjän tietokoneen teho vaikuttaa, että kun ne kaikki kilotavut sieltä on ladattu, niin sitten sen pitää vielä piirtää ne kaikki pikselit. Niin sitten jos sen saa niin, että se ei ole tiedostona ihan valtava se kuva, ja se ei ole niin kuin resoluutioltaan liian iso, niin ne voi olla kuitenkin sillä, että jos puhutaan prosentuaalisesti, niin lähes kaikki, niin kuin etenkin jos on nettisivujen kanssa tilanne vaikka, että nämä on hittaat ja ollaan yhteydessä meihin, niin se on yli 80% tapauksista se on se, että niitä kuvia ei niin kuin pakata mitenkään. Ja sit se on niin kuin, että joo, että siis varmaan valehtelematta niin kuin, no pitkälle yli ainakin niin kuin puolet ihan niin kuin ladattavasta tiedostomäärästä lähtee pois sillä, kun niitä kuvia järkeistää. Varmaan kyllä monesti jopa itse varmaan 99%, koska jos kuva on 10 megaa ja kaikki muu on kilotavuja sivulla, niin... Ja sitten tuli tuohon lataamiseen vielä sekin mieleen, että kun sivustot jos käyttää tuota fontteja ja JavaScriptia ja näin, niin nekin olisi niin kuin sen nettisivun nopeuden kannalta niin kuin parempi, just niin kuin, miten se nyt sanoo järkevästi, taas, että hostata, tai sillä tavalla, että niitä ei niin kuin haeta kolmannesta paikasta, kun sivulle tulee, että ne, sekin vaikuttaa. Eli semmoinen ehkä, niin kuin, ja taas, se on niin kuin pieniä eroja, mutta se on äkkiä vaan silti niin kuin hyvin tehdyssä ratkaisussa, se on silti, että puhutaan tyyliin, että tuplaan tuo latausaika. Eli just vaikka se, että niille, jotka tietää asiasta, niin puhutaankaan yleensä niin CDN-palveluista, josta en edes tiedä, missä on itse asiassa lyhenne. Kai se joku content directory, no. En tiedä, tai node, se on joku tämmönen. Mutta just se pointti niin kuin on vähän niin kuin, että jos on vaikka joku, minä nyt en kyllä keksi mitään esimerkkiä, niin kuin, no vaikka ne fontit, että on jotain niin kuin fontteja, mitä halutaan käyttää, niin sitten niille, että monesti on toki, että se on käytön kannalta vaan helpompaa, että on vaikka sitten Google Fontsi käytössä, että se, kun ensin lähdetään sitä sivua lataamaan, niin sitten se sivu ottaa yhteyden Googleen ja hakkee vähän, että hei, anna ne fontit sieltä. Ja no, suoraan voi sanoa, että me käytetään Google Fontsia aina ajoittain, välillä Adobe Fontti-juttuja, ja se on semmoinen niin kuin yksi asia, mikä me annetaan itsellemme anteeksi, koska aina tulee niin paljon erilaisia fontteja, niin niitä olisi vaikea ylläpitää, ja jotkut maksaa ja kaikkea tämmöisiä. Niin sit just se, että mutta jos se teidän sivusto tekee tämän, että se joka saakelin asia, minkä se lattaa, niin se ensin hakee sen jostain muualta, ja sit vasta alkaa prosessoimaan sitä. Niin se, että kun joka kerta, kun sen pitää, niin kun, että no niin, minä lähden lataamaan sivua, tämän sivun nimi on Osmo, joo, tämän sivun kuvaus on, että Osmolla on kivaa, joo, fontteja. Sen pitää ottaa yhteys sinne, odottaa, että se yhteys muodostuu, ja sitten niin kuin kuunnella, että hei, anna mulle kamaa, ja sitten se antaa kamaa, ja se pitää vastaanottaa se kamaa, ja sitten tehdä asioita. Ja sitten jos tämä tapahtuu niin kuin 8 kertaa ennen kuin edes päästään lataamaan sisältöä, niin se näyttäytyy käyttäjälle nimenomaan sinä, että se sivu on tyyli vaikka vaan valkoisena, no sanotaan nyt vaikka sekunteja pahimmassa tapauksessa. Mutta että niin kuin, ja se on niin kuin, että puhutaan oikeasti niin kuin varmaan sadoista millisekunneista on kuvaavin, mutta jos sinä satoja millisekunteja kasaat jo 10 päällekkäin, niin tuleeko siitä jo, eikö 1000 millisekuntia ole sekunti? Kai se on. Nyt suoraan sanoen, kun ei meinaa enää aivot toimia, mutta just nimenomaan näin päin, että jos siellä on tosiaan vaikka niitä eri tyylitiedostoja ja muuta, niin se vaan äkkiä nekin sadat millisekunnit on puoli sekuntia tai jopa sekunteja. Ja etenkö se vaihtoehto vaan on, että se ei olisi siellä muualla, vaan sieltä muualta painettaisiin, että niin kun, laita se tänne, missä nämä on nämä kaikki muutkin, missä on kuvat ja kaikki. Niin se vaihtoehto olisi vaan, että se vaan lataa, niin kuin lukee sen listan läpi ja se vaan alkaa prosessoida. Sen ei tarvitse kysellä ja odotella mitään.
Ja tämäkin on sille, että tämä on ehkä jo siinä rajalla, että onko tämä tavallaan hifistellyä, koska CDN:ien käyttö on kai aika yleistä. Mm, mutta silti jos se meidän mielestä on vaan tyhmää, että kun se koodarin tarvii nähdä kuitenkin loppuunsa aika vähän vaivaa, että ne, se saadaan ohitettua tämä ongelma. Niin, nimenomaan tuo on sellainen ongelma, mihin niin kuin loppukäyttäjä ei sille itse voi vaikuttaa, että se on nimenomaan niin, se, että se pitää olla koodarin handussa. Mm. Ja niin, tuohon tuli siis vielä mieleen se, että kun mikä se oli se plugari kakhe, millä sanoit niin, että siis, että kun se on hoidossa niin kuin nettisivuilla, niin sitten sekin omalta osaltaan nopeuttaessa, kun se vaan tekee sen, että kun se vaan kertoo tietokoneelle sen, että hei, nämä oli täällä, ja sitten tietokone vaan sille joo. Mm. Ja just tuokin on ehkä, mä en jopa ole varma, että tekeekö niitä, vaikka se on CDN, varmaan että se tekee. Eli just tämä, että kun on se, eli välimuisti on nimenomaan sitä, että voisiko niin sanoa, että se sivusto tietyistä asioista, mitä se tarvitsee usein, mutta se muuttuu harvoin se asia, mitä tarvitaan usein. Niin sitten tavallaan, että jos siinä on semmoista sisältöä, niin se vähän niin kuin ottaa sinne sivustolle just ne talteen, ja sitten sen ei tarvitse muodostaa näitä yhteyksiä. Niin sitten se hyvin näkyy se ero vaikka, että jos työ teidän sivuut, että no nämähän on hirmu nopeet, mutta sitten työ kirjaavutte sisään, ja ne onkin yhtäkkiä hirmu hittaat. Niin se on monesti just sen takia, että sisäänkirjautuneilla käyttäjillä ei se välimuisti ole käytössä, koska kun työ muokkaa tätä teidän sivuja, niin totta kai teidän pitää nähdä se, että mikä se on se viimeisin tieto siellä, eikä mitä jossain välimuistissa on. Niin sitten se on myös niinku semmoinen vaaran merkki aina, että siellä on jotain niinku hitautta, minkä vaan sattuu onneksi sitten se välimuistityökalu niin kuin tekemään sen nostelun sieltä. Mutta juuri, että se on, niin kuin, se on pieni asia, mikä on mahdollista niin kuin vaan tehdä kuitenkin paremmin, mutta näkee, että usein on tehty se valinta, että ei tehdä paremmin, mikä on harmi. Että sen takia kuvien koko on tärkeä. Entä vilillistä, jatkuuko se vielä? Joo, tässä nyt käytiin kyllä jotain mitä meillä olikin tässä. Nimeä silti niitä, vai tämä käytti, että sä sanot. No siis ladataan paljon ulkopuolisia koodinpätkiä. Joo, no se kyllä niin. Se tuli. Niin. Eli se sitten myös mainintana, että saadaan tähän nyt sitten vielä aikaleima siitä, että hei, jos tulit tähän aikaleimaan, niin me muutama minuutti taaksepäin, me puhuttiin tästä. Mutta... Ja siis tähän ehkä kontekstina se, että me yritetään taas saada, niin kuin, että joku meillä oikeasti käy nämä podcastit läpi ja meillä tulisi aikaleimoja siihen, mitä me puhutaan, että ihmiset voi hypätä niihin täsmäjuttuihin, mikä niitä kiinnostaa, koska me ei aina pysytä aiheessa. Oliko siinä sitten vielä muita? Joo, me en tiedä, kuinka paljon tuo sitten loppujen lopuksi vaikuttaa, kai se nyt siis jollain lailla, mutta siis CSS ja JS-filujen minifiointi. Vaikuttaa. Ja tossa oli pelkästään se, hitto kun mie, apua kun mulla olisi artikkeli. Mie yritän muuten penkkoa sitä, puhu siihen Oona minifioinnista sillä aikaa. No. Mitäs mie puhun? Kerro vähän, siis, mitä se on? Siis no, kun koodi kun on tekstiä, ja tekstissä niin kuin se, että se on varsinkin koodarille, että se on luettavaa ja näin. Se, että sitä on mahdollista kirjoittaa helposti ilman, että niin kuin silmät menee kieroon ja niin kuin sormet solmuu ja näin. Niin se on rivitettyä ja siellä on tuota, niin kuin välilyöntejä ja tabia on hakattu välillä tosi paljon ja tällaista. Että siellä on vähän niin kuin sellaista löysää välissä. Ja sitten on mahdollisuus näin hienona nykyaikana tehdä niin, että sitä niin kuin tiivistää sitä koodia lainausmerkeissä sillä tavalla, että niin kun se on vaan vähän niin kun yksi pitkä lause. Ja tietokoneen mielestä se on kivempaa, koska se on yksi pitkä lause. Ja just se, että kun tietokone lukee niin kun jokaisen merkin, eli jokainen tabulaattorin painallusvälilyönti on merkki, ja sitten jos sen ei tarvitse lukea niitä, niin... Ja nyt löysin sen jutun, eli tämä on tullut siis linkkinä tällä meidän Koodia Suomesta chatissa, mistä niin kuin Mike, you know who you are in case you're kuuntelet, mutta en kehtaa nimetä tarkemmin, niin tuli tämmönen twiitti, niin kuin joku hyvin sanoi, että just last week I reduced global emissions by an estimated
59,000 kilograms CO2 per month by removing a 20 kilobyte JavaScript dependency in MailChimp for WordPress. Eli just siis se, että tässä oli joku ihan artikkeli, tai siis niinku blogi tällä tyypillä niinku siitä, että se, että niin just se, että tämä ongelma tavalla, että kun on WordPressillä juttuja ei niinku pääosin tehdä itse, vaan just niinku käyttää niitä lisäosia, että joku on niinku tehnyt ne rangat jot puolesta. Ja niin sitten se, mikä on se yleisin, että MailChimp for WordPress, niin siellä on ollut vaan niinku 20 kiloa tavua, eli se koko ei ole iso, mutta sitten kun kerrotaan, että niin se 20 kiloa tavua kertaa jokainen WordPress-sivusto maailmassa, niin se on aika paljon, etenkin kun se on ollut niin kuin täysin turha latausmäärä. Ja sitten kun puhutaan just siinä, että tuommoinen ison tiedoston minifiointi voi olla, niin kuin, että prosenteissa puhutaan niin kuin tyyli, että yli, niin kuin jopa 70% on yleisin, mitä on itse nähnyt, kun on minifioinut niitä. Niin just, että jos niin kuin 70% vähemmän on tiedostokokkoa, se on myös 70% vähemmän ladattavaa. Ja sitten niin kuin just sillä laskee niin kuin tämä, mikä oli, että tässä varmaan on, että todella se löytyy niin kuin nimikkeellä Danny Van Kooten kuuten CO2 Emissions on the Web on ollut tämän blogin nimi. Niin käykää lukkeen ja katsoa, jos kiinnostaa. Mä en ole tämän suoraan sanottuna itse siis lukenut, että mä nyt on ihan clickbaitin uhri ja mennyt otsikolla. Mutta just tuo hyvä esimerkki siitä, että se, että vaikka se tuntuu pieneltä niin kuin se absoluuttinen tiedostomäärä, niin nimenomaan kun pitää osata, etenkin tietotekniikassa se on hyvä iso ero, mutta miten paljon se prosentuaalinen säästö on. Että minkä takia myöhän toki itse esimerkkinä sitä kuvajutusta, koska se on oikeasti ne kuvat vaikuttaa niin paljon, niin myöhän koht niin kuin esipakattaa niitä kuvia niin maan perkeleesti kuin vaan pystyy esim. Blogeihin ja podcastien thumbnaileihin ja kaikkiin liittyen. Ja sit me vielä annetaan myös konkreet viien pakata niitä. Että se on niin kuin, että myö, niin kuin nörtteinä myö haluttaan taas ottaa niin kuin se kaikki mahdollinen suoritusteho irti. Että kai se, niin kuin se meidän blogisivut on vähän niin kuin se meidän semmoinen vanha auto siellä autotallissa, mitä aina vähän laitellaan, että se pikkusen olisi tässä vähän vetrempi. Ja niin, senteissä on miljoona alku. Mm. Ja mikä se jokivertaus olikaan, mutta... Pienistä puroista tulee niin iso virta, josta tulee meri, joka valtaa koko maapallon. Mm. No. Vilin lista, next item. Nyt ollaan tehokkaita. Joo. Kaikki opit kansalle. No, joo, en tästäkään tiedä taas itse, mutta oli jossain, kun otin selvää tosissaan ennen podcastia, niin että useimmilla olisi niin kuin käytössä HTTP 1.1, joka on hitaampi kuin kakkonen. Tohon ehkä se on... tohon sen voi tiivistää mun mielestä vaan siihen, että älkää käyttäkö vanhentuneita teknologioita. Eli just tavallaan niin kuin ihan sitä myötä mun mielestä tuo kuvaa eniten vaan sitä, että tuo nimenomainen on hyvin nitpikki, mutta se kattojuttu siitä on tärkeä. Eli just se, että jos teillä on vaikka... No etenkin tietysti taas WordPressi kertaa, niin kuin, oliko se jopa herran aika, että 70% internetistä on nykyään niin kuin WordPressia. Se oli jotain ihan älytöntä se luku. Niin just niin kuin se, että jos teillä niin kuin on WordPressitkin vanha versio, ja etenkin, että teillä vaikka on eri aikaan päivitettyjä lisäosia, eli että se niin kuin WordPressi joutuu tekemään ylimääräistä lataamista ihan hirveästi, just sen takia, että siellä ei ole kaikki ihan yhteen sopivaa, ja sitten se pitää käsitellä ne virheet, ja sitten mahdollisesti ei näyttää niitä virheitä, ja kaikki tämä niinku vie vaan latausaikaa. Niin just se, että, no joo, tuo periaatteessa menee myös siihen sen kautta, että niinku hostingi on tärkeä. Että niinku se hostingikin on silleen, että vaikka sinä, niinku, jos sinä, en tiedä mihinkä auton voi laittaa, jos sinä laitat niinku Ferrari jollekin niinku laholle lautalle, niin... Ei se niinku, että vaikka se Ferrari on miten hyvä, niin kyllä se silti vaan uppoo, jos se lautta alta lähtee. Että siitä ei ole mitään, vaikka niinku mitenkä hieno juttu on tehty, niin jos se alusta, millä se laitetaan, ei jaksa niinku tehdä edes perusjuttuja, niin se on hidas. Tai se, että jos autossa voi olla miten tahansa hieno kuori, mutta jos se moottori on sellainen ruohonleikkuri, niin ei se ei lähe. Niin. Että jos sinä etenkin johonkin traktorin laitat mopon moottorin, niin sillä ei se niinku jaksa oikein sitä liikutella. Se on ehkä niinku tuon kohan se pointti. Elikkä, ja tämän takia niinku siinä just se on ne, että niinku, no, yksi ehkä semmoinen isoin semmoinen kompastuskivi on vielä niinku tänäkin päivänä, ja ei saisi tietysti kyllä nyt aika leimata aina jaksoja, mutta näin herran vuonna 2020, niin just se, että jos vieläkin on niinku nettisivut, missä ei ole sitä HTTPS, eli niinku ei ole sitä SSL-suojausta,
niin just se, kun siitä nyt on tullut se muutos vihdoin, toki nyt jo pari vuotta sitten, mutta kuitenkin vihdoin, että ne on, niin kuin, että on olemassa semmoinen ilmainen mahdollisuus siihen, että ei tarvii maksaa mitään niin kuin suojauslisenssiä, vaan että on mahdollisuus tämmöinen Let's Encrypti ilmainen juttu ottaa. Jos teillä ei ole HTTPS teidän sivuillanne, vaan siinä on se HTTP ja siellä lukee se ei-turvallinen, niin kysykää teidän hostingin tarjoajannalta, että saisiko tänne vaikka semmoisen Let's Encrypt-suojauksen. Toki sitten taas kaikissa hostingeissa, vaikka ne asentaa sen, niin se ei toimi, se on sitten taas oma lukunsa, mutta lähtökohtaisesti, että siitä sen hankkimisesta itsessään ei tule kuluja, jonka kautta niin kun se ei myöskään teillä saisi niin kun hostingin hintaan vaikuttaa missään nimessä, jos tämmöinen on. Se on vähän outoa, jos vaikuttaa, koska Let's Encrypt ei niin kun itsessään maksa. Onko siinä nyt sitten asioita vai vieläkö on jotain tärkeitä siellä tai asioita? Vilin lista on käyty läpi. Onko sitten vielä Oonalla jotain muuta kuin lisäosia? Ei tai itsellekään nyt näin äkkiseltään tulla enempää. Otetaan sitten välissä niinku semmoista vähän niinku tiivistyksen tapaasta, mutta justiinsa se, että ne niinku aika tärkeät jutut on, että pitäkää lisäosien määrä maltillisena, jos voitte siihen asiaan suinkin vaikuttaa. Älkää ottako sitä halvinta hostingia, että vaikka se on se teidän naapuripoika sanoo, että minulla on tuolla tuo palveli, laitetta ne nettisivut sinne, niin ei. Se, niin kuin, se on hitaan yhteyden päässä ja hitaalla koneella suhteessa siihen, mitä on konesaleissa. Ja hitto, kun mä en haluaisi hintadroppailla, mutta mä niin kuin ehkä sanoisin, niin kuin, että lähtökohtaisesti, jos sulla on joku hostingi, mikä maksaa kymppejä vuodessa, niin se ei ole riittävää niin kuin yrityskäyttöön. Se on väkisin niin kuin, hidas. Se on hidas ja se, että voisin jopa väittää, että se niin kuin oikeasti maksaa enemmän se, että asiakas lähtee sivulta niin kuin pois sen takia, että se on hidas, kuin se, että se maksaisi sen 15 euroa kuukaudessa Netflixin verran oikeasti järkevästä hostingista. No se on ehkä se ihan hyvä vertaus sille, että mitä ikinä maksatte jotain kuukausimaksua jostain palvelusta, niin kuin sitä hintaluokkaa ainakin pitäisi teillä olla myös hostingin. Jos teillä on, että en katso Netflixiä, katson vain, en tiedä, jotain Yle Areenaa, niin sitten sille, että no, mitenkäs hyvin se on toiminut viime aikoina. Että siihen kannattaa kuitenkin panostaa. Ja sitten sen kautta myös se, että jos mahdollista, etenkin taas, koska etenkin minun mielestäni, yrityskäytössä ei pitäisi ikinä käyttää valmisteemaa nettisivuilla, koska sekin on, että se on valmisteema, jonka kautta se sama teema on jo monella muulla, monesti tuhansilla, kymmenillä tuhansilla muilla jo käytössä, niin se ei hirveästi niin kuin semmoisesta uniikkiudesta anna kuvaa, jos ne sivut näyttää samalta kuin jollain floristilla Tampa Bayssä. Tai tilatkaa ne sivut meiltä, sitten on ihan hirmu nopeet. Paitsi jos ostatte hostingin. Niin, ja otatte myös se hostingin. Otatte sen koko paketin, kun me on sen takia se koko paketti otettu, että me voidaan pitää huoli siitä, että ne pysyy nopeena. Ja sitten jos työtätte sen tietoisen valinnan, että en halua, että nämä ovat varmasti nopeat, haluan säästää 2 euroa kuussa, niin sitten silleen, että no, anna palaa, mutta meillä on täällä, en tiedä, pitäisi varmaan hankkia semmoisia told you so-kortteja, että sitten voisi aina laittaa sen pöydälle, että mitenkäs tuo, että... Koska se on niin kuin, no just niitä, että mielellään joskus niin kuin olisi asiasta väärässä, mutta niin kuin niin usein, niin kuin, että se otanta on aika kovaa silleen, että aina kun hostingi otetaan muualta kuin meiltä, niin se yleensä on nimenomaan, että se otetaan siksi, että no kun tuoltahan saapi 10 vuodessa tämmöisiä hostingeja, ja sitten ihmetellään, että nämä on helvetin hittaat. Ja niin kuin, you get what you pay for. You get what you want to deserve. Niin. Vähän silleen aggressiivisemmin sanottuna. Niille, jotka memeistä tietää. Ihminen editoi täydet joker-meikit Oonan naamaan, kun se sanoo tuo, ja träkkää sitä koko ajan. Saahan sullekin vähän tekemistä sinne. Ja piippaa tuo sinun nimen sanominen, jos et halua sinun etunimeekkään, niin saat vähän tekemistä lisää. Mutta muuten se on täällä sitten, että... Tai editoi siihen päälle tämä ihminen. Ja nyt te ihmiset sitten ihmettelee, että miksi mulla muuttui aiemmin se äänenpaino niin paljon. Mutta kuitenkin se
niin kuin se pääjuttu, että mikä tästä nyt pitäisi toivottavasti teille jäädä käteen, on se, että minä olin Koodersin Miikka. Minua löytää somesta kahvalla te kenkae, ja ehkä semmoisina viimeisinä ajatuksina vielä niin kuin tähän aiheeseen liittyen, minäpä en sitä nyt otakaan viimeisiksi sanoiksi, niin joku muu saapi sen itsestään selvimmän, niin on se, että älkää käyttäkö valmisteemoja, jos olette yritys. Ja etenkin, jos te ostatte ne, niin kuin, jos te ette itse, niin sitten ehkä niin kuin tuo mihin niin paljon. Mutta jos te ostatte jostain nettisivut, niin älkää sanoko sille firmalle, että käyttäkää tuota teemaa. Voitte sanoa, että tämä näyttää kivalta, voiko se näyttää vähän tältä. Mutta älkää herranen aika tilatko niin kuin nettisivu firmalta etenkään valmis teemalla sivuja. Sitten tulee teille ongelmia vuoden sisällä, mie takaan sen teille. Uk. Olen puhunut. Joo, minä olin Korsin Vili ja minut löytää LinkedInistä ja mitäs minä sanoisin tähän loppuun. Ottakaa oppia tämän podcastin jutuista. Joo. Paska tiivistys. I'll allow it. Itsi. Oli äsken hyvä lopetus, mutta en muista enää mitä se oli. Emme kyllä jaksa jäädä sitä kaivelemaankaan, mutta niin. Ehkä se tulee siinä, kun kerrot vähän itsestäsi niin. Tähän loppuun, niin se tulee sieltä. Jep. Elikkä Koodersin Oona vielä tässä, ja löytyy Onskiloidina netistä, En muista ennen, mutta sanoisin, että taas oli ihan hyvä jakso. Toivottavasti kuuntelit tänne asti ja opit jotakin. Jos sit sitä muuten muista, niin käytän nyt ainakin mietin just se hostingin sanomatta, että joku muu saapi sitä korostaa. Joo. No, ostakaa hostingin Koodersit. Meiltä saa hostingia vaan niille, jotka on niin kuin meidän tekemät jutut siellä. Ostakaa eka meiltä ja sitten ostakaa meiltä lisää. Ostakaa meiltä ihan kaikki, please. Tai ainakin niin kuin, sanotaan nyt niin päin, että valittakaa meille vaan niistä asioista, mitkä olette meiltä ostanut. Lähettänyt vaikka siitä. Onko tämä nyt niinku, mitä? Meidän piti tehdä yli 100 jaksoa, että me saadaan niinku semmoinen aggressiivinen call to actioni, tämmöinen myynti call to actioni tänne loppuun. No, ehkä se on aika. Meidän pitää ruveta enemmän kaupallistamaan meidän podcastia. Mutta tähän kuvaan teidän ei tarvitse sitä huolehtia. Teidän tarvitsee vaan muistaa, että näillä vinkkeillä te saatte teidän nettisivuista paljon nopeammat. Ja myös, meillä tulee uusi podcast joka tiistai. Se on nykyään myös Google Podcastissa, siitä pitäisi ehkä itse muistaa joskus mainita jakso alussakin, ehkä vielä joskus, niin olkaa onnellisia ihmisiä, ensi tiistaina uusi jakso, nyt oli tämä jakso, toivottavasti oli hyvä jakso, ja nähkäämme seuraavalla kerralla teidät. Heipo dei!